saimme sitä kaiken. Tässä vaiheessa haluan kiittää kovasti Suomen heteroantataksikuskia Ookkia jälleen kerran nasevista kommenteista. Toivottavasti mies on ajanut ojaa ja kuollut pois, mutta katsotaan, että ehkä se ilkeyttää joka tapauksessa itseänsä puskee ensi perjantaina. Pidetään Vallu-showhun, eli Vallu-Valkio tänään vieraana. Vesa Mäkli Vandaalista, tervetuloa jälleen kerran. Kiitos. Pistit sitten siekkareita soimaan. Laitoin. Se on paras bändi koskaan ja vielä tällä levyllä, mistä päästä tää ote kuultiin, niin on toisen mestarin eli Hanne Nurmion biisien kimpussa. Tää on mainio levy kokonaisuudessaan ja toi tulkinta, jossa muuten laulu Jouko Hahko, joka Ismo Hahko, niin tekee kunniaa biisille, tekee siitä siekkareiden oman ja sitten tietysti siekkareita kohtaan on vähän nyt taas lukkarin rakkautta, koska kitarassahan on virtuoosi Jukka Loro tuotettu ja tämän bändin levy hyvin merkityksellisesti ja humanisti, mutta piiskaa säästä. Mites toi siekkarit on mulle sellainen punainen vaate, että mä en henkilökohtaisesti oikein ole koskaan saanut kiinni, että mikä tää siekkarit juttu on. Niin kerro mulle vähän sieltä, what's the story of Self-Payment? Mitä ne teki niin rajusti sillä tavalla, että yhtäkkiä Ilosaari Rokon pullolla sitten tehdä, että kaverit vetää käsikertaisen tipuloita. Käsikertaisen, sulla on housussa. Kerro. Tässä ei vähän aika riitä kaupan syvät siitä, miten siekkareissa ainutlaatusta, mutta se on niitä rock'n'rollin ja rockmusiikin ja kaikkien musiikin niin alkemiaa, mikä tulee vaan selväksi silloin, kun se on läsnä. Se on erityisesti Live-tilanteessa on semmoinen huikea bändi. Vieläpä nyt näillä vanhoilla päivillä tehdyissä comeback-kertoissa. Välttelin loppuun asti. Jäi paljon vai? Mut kerro, anna fiilis, kun ei ole iso mies, älä tuu pöydän läpi, kerro. Mitä? Voimaa, energiaa, primitiivisyyttä. Kuulostaa ihan Celine Dion. Joo, Celine Dion on se, on just meillä asiantuntijalla hyvin samalla kartalehdellä. Sen tietää, kun se menee nahkoihin se musa. Siinä on paljon semmoista, mikä ei aukene, vaikka tästä jaadettaisiin kuinka kauan tästä aiheesta. Se toimii joillekin, se ei toimi joillekin.